Koikkelis. Se olisi Okkosen Tervo täällä. Ja siis tänään olisi joulupäivän vlogia. Joo, kello on nyt jotain 11.03. Mä ajattelin, että tästä aamusta mä menisin heittää vähän fribaa, koska on hirveen lumista. Iskä tulee vähän tähän. No kuitenkin niin katsotaan, että miten siellä meni. Eli nyt testataan, mä sain joululahjaksi ainakin, tää on yksi 3 fairway drivereista mitä mä sain. Magican. No kuitenkin nyt lähtee tällä eka heitto. Ihan ok, kyllä tää paarin menee. Joo. D3 tää väylä 6. Viime väylä mikä teille näkyy oli väylä 3. Mä en siis kuvata kaikkia, mutta siis ja tässä on tää D3. Tää on varmaan mun lempparikiekko näistä mitä mä omistan. Ja sitten tää väylä. Kyllä sä siihen baariin pelaa, mutta ei ihan sitä tasoa mitä olisin halunnut, mutta siis onko sitten slash midrange. Tää on tämmönen kiekko mikä menee aika suoraan. Sitten on 7. väylä. No kuitenkin nyt sitten, joo, eikä siinä. Tässä näette mun kaikki heitot. Eikö ihan hyvä? Jos ei olisi ottanut noin paljon skippejä, niin olisi ollut vielä parempi, mutta ihan hyvä. Ok. No paari tästä. Tää ei edes oo puhteri, mutta Ja sitten toinen näistä mitä sain lahjaksi, on Taylor Midrange. Lähdetään koittamaan. En oo tällä hetkellä kauhean hyvässä tuloksessa, mutta katsotaan. Se meni suoraan puuhun. Nyt ollaan heitetty harvinaisen huono tulos periaatteessa, mutta niinku vielä huonompikin olisi voinut olla. Mä oon aika aloittelija, mutta siis Leppäveden disc golf radalla niin tuli tulos 29. Niinku plussaa totta kai. Mutta siis joo. Ei mennyt mitenkään parhaiten, mutta se on mitä se on. Ja frisbee golf on vähän tämmönen laji, että kun sä heität, niin jokainen heitto lisää sitä tulosta, niin se on aika helppo saada sitä tulosta lisää. Mun enkka on siis täällä plus 19, mutta nyt mä olin jollain parin kuukauden tauolla, niin en ollut hetkeen tullut heittämään. Jos kuulostaa vähän kipeältä, niin se on sen takia, koska mä oon periaatteessa kipeänä, mutta siis joo. No nähdään myöhemmin.